meillähän on nyt vuoden 2016 elokuva- ja TV-linjan ja dokumenttilinjan elokuvagaala, jota edeltää lopputöiden katselmus, ja se on joka vuonna aina hyvin mielenkiintoinen tilanne, koska silloin hieman muutkin kuin linjan opiskelijat ja opettajat näkevät tämän 10 kuukauden töiden tuloksen. Saatiin hyvät lokaatiot siihen, saatiin hyvä tiimi, hyvät näyttelijät ja niin, toivottavasti nautitte ensin. Joo, täällä on varkkisi. Tuossa koko päivän aikaa oltava. Äläköhän nyt tytöt. Hyvä kannattaa aina olla. Tällainen ruusu lähtee parhaammasta ohjauksesta. Ja se on Meri Inki Ink. Koska tää oli niin uutta mulle ja siis niin, oli tosi vaikea alku, mut mä lähinnä niin kuin opettelin ton koko jutun ajan niin kuin sitä ohjaamista ja siis se oli tosi vaikeeta, mut ihan jees. Ihan kipeänä hymyilystä, mutta on tosi onnellinen koko ryhmän puolesta, että saatiin näin huikea juttu aikaan. Se oli oikeastaan aika helppo silleen, kun sit pystyi vähän niin tekemään semmosen luonneroolin. Jokainen halunnut joskus olla semmonen salainen agentti, joka tappaa terroristeja ja tällaista näin. Niin se oli oikeastaan sen takia aika helppo silleen toteuttaa, että ajattelin vaan, että me on Jason Bourne, that's it. Se on helppoa, kun oli hyvä vastanäyttelijä. Ja mä sain pahiksen roolin tässä ja se tuntuu oikein hyvältä. Näköjään onnistui.